Halla-ahon ajattelijakirja on oleellinen suomalaisen kirjallisuuden klassikko. Halla-ahon ajattelijakirjan tapahtuvat käynnistyvät, kun Suomea hallitseva diktaattori Sanna Marin iskee salaisen poliisinsa Polpon kanssa ja pidättää Konsta Pylkkäsen yöllä epäiltynä valtion vastaisten poliittisesti epäkorrektien ajatusten pohtimisesta ja levittämisestä järvenpääläisten ja donetskilaisten dosenttien keskuuteen. Pylkkänen viedään työleirille Seutulaan, jossa häntä kidutetaan julmasti pakottamalla hänet kohtaamaan erilaisia kaupunkielämän moderneja ilmenemismuotoja, kuten hipsteri, maahanmuuttaja ja sisävessa. Tämän jälkeen elokuvassa esitetään Konsta Pylkkästä, joka katselee internetissä memejä ja ajattelee sinisiä ajatuksia niistä erilaisista laitteista, jolla Sanna Marinin ja kaikki liberaalit voisi lähettää kuuhun. Tuo alkuun laittamani pätkä on sellainen, että nekin ihmiset, jotka eivät pidä sitä hauskana, varmasti ymmärtävät, että sen lajityyppinä on huumori. Ei ehkä kovin hauska huumori, ei ehkä kovin hyvin rakennettu huumori, mutta joka tapauksessa siinä on vitsirakenteita. Ja tämä on hyvin tärkeä asia, koska kontekstilla on väliä. Tämä on sellainen aihe, mikä on minusta erittäin tärkeä ottaa nykyaikana huomioon. Sillä jos me katsotaan tätä, sanotaanko poliittisen huumorin vaiheistoa minun elämän aikana, niin yleensä ottaen silloin, kun minä olin nuori, niin politiikan tekeminen oli vakavaa. Ja silloin koomikot tekivät vitsejä, joiden aiheena olivat nämä poliitikot ja näiden poliitikkojen tekemät päätökset. Nykyään aika on edennyt ja yhä useammin on niin, että vitsit ovat poliitikkoina. Ja myös poliitikot käyttävät vitsejä. Sen lisäksi, että on muuttunut asialliseksi, se, että poliitikko vitsailee tehdessään politiikkaa, niin sen lisäksi tätä huumoria käytetään defenssinä. Enkä siis puhu vaan siitä, että huumoria käytetään defenssinä, niin kuin joka ikinen meistä käyttää huumoria defenssinä. Elikkä me eletään aika raskaassa maailmassa ja me tarvitaan huumoria sen takia, että meillä on paljon vaikeuksia tai vähintään me joudutaan kestämään niitä ihmisiä, joilla on paljon vaikeuksia. Ja tämä vaatii tietysti sitten erinäköisiä keinoja kestää kärsimystä. Ja huumori on niistä, mitä mainioin. Kyllähän se vaan on sillä lailla, että on se aika hemmetin hauska vitsi. Kun jos joku sanoo, että sinua ahdistaa ja haluat tappaa itsesi, niin hän kehottaa sinua menemään kotiisi, avaamaan television ja sitten ampumaan itsesi haulikolla päähän. Se on hauskaa, koska se on totta. Tai siis oikeastaan se ei ole totta, se on liioteltua. Mutta siinä on semmonen pieni ripaus jotain, joka melkein saattaa ehkä jopa olla totta. Ja se tekee siitä hauskan. Mutta näin huumoria defenssinään käyttävät monet politiikassa eivät. Vaan sen sijaan huumori on defenssi, eli kun ne heittää vakavissaan jotain juttuja, jotka on niiden oikeita mielipiteitä, niin niistä sitten väistetään sanomalla, että se oli vain huumoria, se oli vain vitsi. Ja tässä itse asiassa semmoinen kymmenisen vuotta sitten oli semmoinen globaali trendi, että tämmöiset poliittisesti epäkorrektit poliitikot kovasti tekivät semmoisia, sanotaanko, vitsejä, jotka itse asiassa tunnisti kyllä vitsiksi, mutta samanaikaisesti sä tunnistit, että nämä oli vaan niiden mielipiteitä, jotka ne esitti vitsimuodossa. Ja tässä mielessä se, että se on vitsi, niin se ei muuta yhtään mitään. Se itse asiassa tekee siitä entistä vahvemmin lyömäaseen. Koska jos me mietitään esimerkiksi sitä vitsiä, jonka mä heitin aikaisemmin tässä videossa, eli vitsit ovat poliitikkoja, niin kaikki tunnistaa, että se on samanaikaisesti mun mielipide.
Että samanaikaisesti se on vitsi, ja samanaikaisesti sitä käytetään lyömäaseena, ja samanaikaisesti sitä vastaan on äärimmäisen vaikea puolustautua. Elikkä tää on tämmönen, sanotaanko, epäälyllinen keino tallata ihmisiä, jotka ovat politiikan teon ammattilaisia. Ja minulla ei tarvitse edes olla minkäännäköisiä poliittisia kykyjä, katsokaa. Minulla ei ole mitään mainittavia poliittisia kykyjä, ja sen vitsin kerroin, ja kaikki oli mukana, että hei, tossa on jotain samastuttavaa. Koska siinä on, koska tämmöiset vitsit on ilmiö, ja sä voit ymmärtää, että mitä niissä tapahtuu, ja kun sä tiedät, mitä niissä tapahtuu, niin sä voit rakentaa tollasia vitsejä itse, ja kopioida niitä myöskin eteenpäin. Vitsipuolustuksia on aika paljon ollut Suomessakin, esimerkiksi persujen toimesta. Varmasti tämä Halla-ahon kuuluisa sotilasjunttavitsi on kuuluisin näistä. Eli hän esitti selkeästi semmoisen mielipiteen, joka ei tavallaan ollut ironinen, vaan hän nimenomaan tuki, että tässä olisi jotain järkeä teristä kernel of truth at least. Eli jos ei ollut suoraa Halla-ahon mielipide, niin siinä oli vähintään paljon sellaista, mitä Halla-aho itse ajoi. Ja tämän puolustuksen tai siilipuolustuksen heikkous on aika ilmiselvä ja itse asiassa varmaan jokainen moderni ihminen tiedostaa sen. Eli jos me esimerkiksi sanotaan joku vitsi, niin meidän täytyy oikeasti miettiä aiheen lisäksi myöskin toteutusta. Ja jotta se on vitsi ja se muuttaa sen vitsiluonne jotain, niin se vaatii tietyn kontekstin. Eli itse asiassa tämä on kvasiargumentti. Voi ihan oikeasti olla sellaisia tilanteita, että sinä kerrot vitsin. Ja sitten, kun siitä nousee ongelmia, niin sinä sanot, että hehe, se oli vain vitsi. Ja se toimii ja se on rationaalinen puolustus. Mutta se toimii vain tiettyjen huumorien kohdalla, ei kaikkien. Ja se, mikä näissä persuperusteluissa aina oli mukana, oli nimenomaan se, että sitä kontekstia koskaan ei analysoitu. Ja tästä hyvä esimerkki on siis se, että jos me otetaan tämä kuuluisa Swiftin vaatimaton ehdotus, jossa Swift puolustaa lapsia rakentamalla reseptejä myöten semmoisen kannibalismiteoksen, missä hän siis ehdottaa, että irlantilaiset lapset voisi syödä. Ja hän pilkkaa tässä selkeästi sekä tämmöistä utilitaristista ajattelutapaa, missä ajatellaan valtion hyötyjä ja ehkä kuluttajanäkökulmaa. Ja hän tekee sen nimenomaan sillä, että hän tekee sen makaberin ja törkeän jutun, joka järkyttää kaikkia, eli kannibalismi. Puhutaan pienten lasten syömisestä ja miten se on eettisesti hyväksyttävää ja miten sä voit tehdä sen niin, että ne lapset on tosi maittavia ja miten saa reseptin koko perheelle ja näin. Ja jos tästä tulee ongelmia, niin Swift voi aina sanoa, että se oli vitsi. Ja se johtuu nimenomaan siitä, että kun sä pysähdyt katsomaan, niin mitä hän sanoo, on nimenomaan se, että kannibalismi on pahaa. Kannibalismi on kauheaa. Älkää käyttäytykö noin utilitaristisesti, ääliöt. Se on se hänen vitsinsä sisältö. Mutta sitten jos me mietitään, että mikä se Halla-ahon vitsi oli siitä sotilasjuntasta, niin vastaavaa käännöstä ei tapahdu. Eli hän tavallaan ei ollut sanomassa, että Kreikassa asiat menee hyvin, kunhan sinne ei oteta sotilasjunttaa tai muuta vastaavaa. Se oli nimenomaan se, että Kreikan asiat on niin päin honkia, että niin kun ne on niin solmussa, että se sotilasjuntta olisi Halla-ahon silmissä jopa jossain määrin rationaalinen ratkaisu siihen ongelmaan. Ei välttämättä eettinen, mutta rationaalinen ratkaisu. Eli tämä selkeästi on ihan eri kategoriaa kuin mikä oli tämä Swiftin vitsi. Ja tämä on todella tärkeää, koska jos me sanotaan vitsi ja se on puolustus, niin sen täytyisi olla tuota Swiftin tyylistä, mutta sitten kun me katsotaan niitä, niin ne ei koskaan ole. Ja tämän ovat melkein kaikki tajunneet. Ja jännittävää kyllä, nämä argumentithan ei koskaan mennyt läpi, mutta kun riittävän suuri osa yleisöstä ymmärsi tilanteen, niin nämä vitsit lakkas menemästä läpi ja tämä siilipuolustus lakkas toimimasta. Ja välittömästi siinä vaiheessa nämä persulit tajusivat, pitää muuttaa taktiikkaa. Samoin muuten tajusivat koppilaiset saman asian ulkomailla. Tämä on globaali ilmiö. Siksipä persujen nykystrategia aina onkin, että kun heitä nostetaan tikun nokkaan näistä heidän sanomisistaan, niin he sanovat, että sitä heidän vitsiään ei ole ymmärretty oikeassa kontekstissa. Ja tämä on selkeästi semmoinen asia, että on hyvin samanlainen kuin tämä se on vaan vitsi, se on vaan vitsi. Jossain tilanteessa konteksti voi muuttaa todella paljon. Ja tämä on just semmoinen, että mun on tavallaan helppo paljastaakin se, että miten paljon se konteksti voi vaikuttaa. Oli se vitsi melkein mikä tahansa. Ja mä jopa sanoisinkin näin, että sen takia mikään aihe
ei ole niin törkeä tai vakava, että siitä ei saisi vitsailla. Ja itse asiassa hyvin vähän on sellaisia aiheita, joista minun mielestäni ei saisi vitsailla tai ei voisi vitsailla, koska vitsaileminen mistä tahansa on ihan hemmetin hauskaa. Vitsailla tulee ihan kaikesta. Eli me eletään niin pahassa maailmassa, että on ihan oikein ja kohtuullista nauraa pikkutytölle, jonka jäätelöpallo putoaa hänen äitinsä avoimeen arkkuun. It's hilarious. Ja nämä tämmöiset kontrastit ja muut vastaavat keinot luovat jännitteitä, inkongruenssia ja muita vastaavia, jotka sitten tuovat pientä iloa elämäämme siellä, missä sitä iloa muuten ei ikinä ole, koska ei ole. Me eletään tässä maailmassa, ei mun tarvii kertoa, miten se toimii. Ja jotta mä voisin demonstroida sen, että miten paljon se konteksti vaikuttaa ja miten sen kontekstin voi saada vaikuttaa miltei aina, niin mä kerron teille ehkä rasistisimman vitsin, minkä mä oon ikinä keksinyt. Itse asiassa tää oli semmonen, että tää syntyi haasteesta, mun käskettiin keksiä mahdollisimman rasistinen vitsi, joka on mahdollisimman törkeä ja sellainen just semmonen sileä aivoisen rasistin keksimä. Ja päädyin siihen, että minkä takia mustilla on niin paksut huulet sen takia, että ne joutuvat imemään mustaa munaa. Eli tässä selkeästi lasketaan huumoria semmoisella rasistisella stereotypialla, missä on isot huulet. Mä en tiedä, pitäisi niinku paikkansa, mutta mä tiedän, että se on stereotypia, joten sitä voi käyttää. Ja samoin on sitten tietysti siitä munan koosta se toinen stereotypia. Ja sitten kun nämä yhdistää, niin siitähän syntyy sitten tommonen, sanotaanko varsin iljettävä vitsi. Mutta se konteksti katoaa tai muuttuu välittömästi siinä vaiheessa, kun mä kerron, että se konteksti on tuo, minkä minä sen kerroin olevan. Eikä sen selityksen tarvitse edes oikeasti olla sellainen analyyttinen. Sen pystyy varsin helposti usein kontekstoimaan ihan täydellä järjellä. Eli esimerkiksi jos minä rupean, sanotaanko, parodisoimaan jotain tämmöistä persulakkista öyhöttäjää ja teen siitä sellaisen parodiahahmon, joka selvästi esimerkiksi pilkkaa rasisteja. Ja sitten mä pistän sen kertomaan tollasia vitsejä, niin kaikki tietää, että se vitsin kohde ja maali ei ole maahanmuuttaja tai musta, vaan nimenomaan tää rasistinen öyhöttäjä. Ja se konteksti on tietenkin semmoinen, että se on helposti ymmärrettävä ja kaikki tajuaa, että hei, kun me otetaan tää konteksti huomioon, niin se vitsi muuttuu ihan täysin päälaelleen. Elikkä pilkan kohde ei enää olekaan se, minkä voisi saada, jos ottaa vaan sen mielikuvan, mikä syntyisi, jos koottaisi joku klippi ilman kontekstia. Ja tämähän tietysti on semmoinen, että netissä näitä aika usein leikataan irti siitä kontekstista, ja se merkitys hyvin räväkästikin saattaa muuttua tässä. Jolloin me päästään siihen, että aina kun meillä on tällainen tilanne, että joku sanoo, että mut on otettu pois kontekstista, niin pitää kysyä, että mikä on se vitsi, mikä on se konteksti. Ja se tulee vaatia. Ja jos se on rehellinen vitsinkertoja, niin se kertoo sen. Jos se ei ole rehellinen vitsinkertoja, niin se rupeaa kiemurtelemaan. Elikkä hyvin yleinen kikka, esimerkiksi jos sanot, että toi vitsi on rasistinen, niin sit se on silleen, minä en ole rasisti, minä en ole rasisti. Elikkä ne olkiukottaa sen sun argumentissa sellaiseen, mitä sä et ole sanonut. Sähän et ole sanonut, he ovat rasisteja, vaan sinä olet sanonut, että tuo vitsi on rasistinen. Ja tämä ero on todella oleellinen, ja kyllä nämä ihmiset oikeasti tietää sen, eli edes persu ei ole niin sileä aivoinen, että ei tajuaisi tätä. Tämä on pelkästään tämmöinen harhautuskikkailu, jotta niiden ei tarvitse vastata vaikeisiin kysymyksiin, kuten esimerkiksi mikä on se konteksti, mikä on vitsin aihe, mikä on vitsin kohde ja muuta vastaavaa. Joku tietysti sanoo, että vitsejä ei pidä selittää, koska se on vähän niin kuin sama kuin dissektoimista. Mutta tämä tietysti lakkaa pätemässä siinä vaiheessa, jos kohde ei ole ymmärtänyt sitä sinun vitsiäsi oikein. Eli yleisösi on sitten semmoinen, että sinun vitsit ovat menneet sen hilseen yli. Ja se kertoo siitä, että sä et hallitse yleisöä tai yleisö ei ole sellainen, mitä sinä olet sen olettanut olevan. Ja siksi mun on ehkä hyvä avatakin vähän tuota mun Halla-ahon ajattelijavitsiäni. Ensinnäkin no se on aika poliittisesti korrekti ja pystyn sen tällaisessa julkisessa tilassa aika hyvin kertomaan. Siellä on lapsia taustalla, minua ei pelota. Ja sen vitsin ytimessä on luonnollisesti sellainen vanha kunnon klassikkoteos kuin Havukka-ahon ajattelija, jossa on semmoinen juureva ihminen, joka ei ole mennyt kaupunkihömpytyksiin. Ja hän on vähän semmoinen filosofinen hahmo, nimenomaan V-kirjaimella, että hän on filosofi. Ja hän sitten
siinä kirjan aikana muun muassa juttelee helsinkiläisten dosenttien kanssa ja muuta vastaavaa. Ja näistä loin sitten rinnastuksia. Että loin sen ajatuksen siitä, että Halla-ahon ajattelijat on vähän niin kuin samanlaisia jollain lailla. Ja tämä tämmöinen vertailu on aika yleinen pohjahuumorille. Ja tässä nimenomaan mä hain samanlaisuuksia, mikä on vähän yllättävää, koska vaikka modernin ajan persut kieltämättä ajattelevatkin itseään tällaisina juurevina ajattelijoina, niin on aika selvää, että he on hyvin kaukana tästä Huovisen hahmosta. Semmoinen tietty ystävällisyys puuttuu siitä modernista poliittisesta epäkorrektiudesta, mitä harrastetaan. Ja siitä huolimatta mä halusin luoda tavallaan sen, että kun te väitätte olevanne tollasia, niin sit otetaan tavallaan se stereotyyppi vakavasti ja leikitellään pikkasen sillä ajatuksella. Ja tämähän oli semmoinen, että tämähän lähti semmoisesta vitsistä, jonka mä diskardasin kokonaan, eli jätin käyttämättä sen takia, että tämä vitsi eli siinä prosessissa pikkasen, kun mä sitä kehittelin. Se lähti siitä, että mulla olisi Halla-ahon ajattelija, joka ajattelee pelkästään Halla-ahoa, koska nimi, ja se on sellainen yhden pisteen vitsi, se olisi ollut siinä. Mutta sitten se lähti vähän elämään omaa maailmaansa, ja sitten siitä tosiaan tuli vähän ehkä vakavampi. Ja sen vitsi tiheys ei ollut hirveän suuri. Mä olisin voinut tehdä sitä paljon isommankin. Et esimerkiksi mulla oli yhdessä vaiheessa semmoinen ajatus, että mä voisin sanoa sen sillä lailla, että hänet pistetään tutustumaan hipstereihin, maahanmuuttajiin ja vessan. Mutta tavallaan se olisi ehkä vähän syönyt sitä sisältöä. Eli vaikka mun henkenä onkin luoda tää modernin keskustelun henki ja sitä kautta luoda tätä niin sanottua inkongruenssia, eli hauskuutta tähän vitsiin, niin se olisi tavallaan syönyt sen sanoman, mitä mä halusin sanoa sillä vitsillä, eli just se, että sillä vitsillä on kohde, modernin ajan persut. Ja sit sillä on tavallaan sellainen toteutustapa, joka perustuu siihen, että sä tunnet suomalaista klassikkokirjallisuutta. Ja sit siitä on, ne yhdistämällä on tavallaan rakennettu se vitsi. Ja mun mielestä sellainen sanomaa vahvistava vitsi on se kuuhun lähettämisvitsi. Koska jos me mietitään niitä Konsta Pylkkäsen sinisiä ajatuksia, niin niissä se kuulentojuttu oli iso juttu. Mut se oli semmonen niinku innovaatio, ja mihin kaikkeen me ihmiset kyetäänkään. Et siinä oli semmonen humaanisävy. Mut sit nykyaikaisessa hengessä tietysti se humaanisävy kuuhun lähettämisestä on aina se, että poliittiset viholliset sinne. Ja se oli tavallaan se juttu, että näin paljon me ollaan muututtu. Ja näin ne perusarvot ja semmoinen normaali humaani oleminen ja se, että sä noudatat länsimaisia arvoja ja sä elät niiden mukaan omin takeisena ajattelijana. Niin miten se on muuttunut tässä vuosikymmenten saatossa. Eli tässä on tämmöinen historiallinen katsaus, joka on tiivistetty vitsiin. Se vaatii vähän yleissivistystä, sun pitää tietää se kirja, sun pitää tietää, mitä siinä kirjassa tapahtuu. Ja se on välittömästi paljon hauskempi. Toisin sanoen, jos pitää kertoa, mikä on tämän vitsin kohde, niin se on perussuomalaista. Jos pitää miettiä, mikä on tämän vitsin tarkoitus, niin se on tietysti se, että mä haluan snobbailla omalla yleissivistyksellä ja näyttää kaikille, miten sivistynyt, lukenut mies minä olen. Ja hauskakin vielä. Ohohoho. Ja näin meillä onkin keinot käsitellä niitä, jotka ovat niin sileäaivoisia, että heidän sileäaivoisuutensa paistaa heidän kiilotettuun kuuppaansa asti. He nimittäin puhuvat kvasilogiikkaa tai semilogiikkaa, eli he puhuvat sellaisia argumentteja, jotka voisivat toimia jossain kontekstissa, mutta eivät toimi juuri siinä kontekstissa, missä ne niitä käyttävät. Mikä kertoo siitä, että nämä ihmiset imitoivat älyllistä keskustelua kykenemättä siihen. Ja tästä ehkä avoimin juttu on just se, että esimerkiksi jos me mietitään olkiukko-argumenttivirhettä, niin sehän on tosi lähellä tätä, sä et ymmärtänyt kontekstia oikein, vitsi vitsi. Ne molemmat puolustukset, mitä tähän huumoriin on käytetty. Eli tosi monesti tyyppi vaan sanoo, olkiukotat mua, ja sitten ne luulee, että se asia on loppunut sillä, että ne heittää argumenttivirheen nimiä. Kyllähän se argumenttivirhe täytyy myös osoittaa, eli minun argumentissani selkeästi lukee näin, ja olen tarkoittanut sen näin, sen sijaan sinä väität, että minä olin sanonut näin. Ja se on ihan eri asia. Sun pitää näyttää, mikä se on se ero. Eli just se, että joku tyyppi esimerkiksi sanoo, että minä en ole rasisti sen jälkeen, kun sinä olet sanonut, että vitsisi on rasistinen, niin sä voit viitata siihen, että ne olkiukottaa nimenomaan sillä, että katso, en puhunut sinusta mitään, en sanonut, sinä olet rasisti, sanoin, että sinun vitsisi on rasistinen. Ja sen jälkeen tavallaan se keskustelu kontekstoituu aivan eri tavalla, ja tässä on relevantti vääristymä tehty todennäköisesti tahallaan.
Ja tämä on tavallaan se oppi, minkä mä haluaisin sanoa. Ja sen jälkeen kaikki jutut rupeaa vaikuttaa tosi helpoilta. Eli esimerkiksi me otetaan se klassinen helikopterivitsi. Eli kun puhutaan transoikeuksista, niin joku tulee sanomaan, että minä haluan olla sukupuoleltani taisteluhelikopteri. Ja sitten jos sä loukkaannut siitä, niin on silleen vitsi, eikö sulla ole huumorintajua? No silleen, on. Mä rakennan vitsejä, mä en toistele niitä, että toi taisteluhelikopterivitsi oli hauskaa ensimmäiset 2 minuuttia ja sen jälkeen se oli vaan klisee ja tavallaan ihanko itse keksit ton vitsin tai jotain. Sitä on lainattu niin paljon. Toki mä ymmärrän, siis vitsien lainaaminen on ihan ok jossain määrin, eli se on ihan hauskaa, mutta tavallaan sit se muuttuu tällaiseksi ilmiöksi, missä se niin kun, vitsi on automaattivastaus jossain tilanteessa ja kaikki käyttää sitä, niin se ei oikeastaan enää ole vitsi siinä kontekstissa. Se on vaan klisee ja dogma. Ja kun me niin kun mietitään, että mitä ne puolustukset on, että se on vaan vitsi, no se on vitsi, joka koostuu siitä, että sä sanot sun transvastaisia mielipiteitä ja sit sä muotoilet ne vittumaisesti ja sit se on siinä. Ja sit se on silleen, ohoho, onpas naurettavaa. Että se on niin kun looginen argumentti, rakennehan siinä on tämä horseback argumenttivirhe, mikä ei tietysti ole kauhean älyllistä rakentaa argumentaatiota argumenttivirheen varaan. Mutta se, mikä siinä on kiinnostavaa, on se, että kun me ruvetaan miettimään sitä kontekstia, niin mitä mukaan ne pahastujat on väärin ymmärtänyt? Mikä on se vitsin kohde, transihmiset? Mikä on se asenne ja syy, miksi se vitsi on tehty? Halveksunta. Ei tässä mitään ole väärin ymmärretty. Ne, jotka pahastuu, niin ne pahastuu nimenomaan tästä. Eli kohde ja asenne, se kombo. Ja sitähän ei ole väärin ymmärretty. Toisin sanoen, nämä sä et ymmärtänyt sitä kontekstia jutut ja se on vaan vitsi, niin ne ei toimi yksinkertaisesti näissä tapauksissa. Niissä ei ole mitään, millä ne voisi toimia perusteluina. Jossain toisessa yhteydessä sekä se, että se on huumoria ja sekä se, että konteksti on tärkeä, voisivat toimia. Mutta juuri näissä tapauksissa, joissa sitä tupataan käyttämään, ne eivät toimi, joka kertoo siitä, että nämä tyypit on joko valehtelijoita, tai sitten ne on todella tyhmiä, jompikumpi. Ja sillähän ei ole väliä, koska älyllinen keskusteluhan on lakannut molemmissa tapauksissa, koska jos jonkun ainoana ideana on vaan silleen, että hän ei osallistu älylliseen keskusteluun, vaan sekoilee, niin sillä ei tavallaan ole väliä, että onko sillä sen motiivina se, että hän haluaa sotkea poliittista keskustelua, vai onko se vaan tyhmä. Molemmissa tapauksissa sitä ei tule mitään, se joudut opettamaan sitä kädestä pitäen. Että näille ihmisille ei oikeastaan voi tehdä mitään muuta kuin antaa väriliidut, ja sitten katsoa, että työntääkö ne sieraimiinsa vai ei. Jos ei, niin sitten ne on poliittisia tämmöisiä bundiitteja, jotka täytyy sitten niinku arvioida lähinnä sen mukaan, että ansaitseeko ne rahaa siitä niiden kusipäistelystä. Että tienaako ne vai ei. Jos ei, niin sitten ne on aika turhia olentoja. Ja sitten jos ne tunkee ne liidut nenänsä, niin sitten sun täytyy olla niille armelias, koska ei tollaisia ihmisiä tavallaan sit kannata ihan hirveästi lähteä kiusaamaan. Että kyllähän sen ihmisen pitää kiusata kaltaisia ja tasoisia. Mutta sitten samalla tämä mun terävin kärki ei itse asiassa edes kohdistu persuihin, vaan itse asiassa liberaaleihin. Sillä hyvin moni on tehnyt sen, että ne on tarttunut näihin puolustuksiin. Ja aina kun näihin puolustuksiin tartutaan, niin sitten ne ajattelee, että ne puolustukset on huonoja. Ja tästä seuraa aika paljon tällaista sanotaanko kategorista sensuurihalua. Ja se tuottaa tietysti minun kaltaiselle ihmiselle tosi paljon ongelmia. Ja mä oon katsonut, tässä on viime aikoina kasvanut aika voimakkaasti se ajatus esimerkiksi, että jos sä edustat jotain ihmisryhmää, niin sit sä saat vitsailla siitä. Ja sit muuten sun pitää olla tosi varovainen. Ja sit muutenkin niin kuin makabereista aiheista pitää olla tosi varovainen. Ja mun ongelmanihan on se, että mä tunnetusti rakastan kannibaalivitsejä. Nimenomaan semmosia kannibaalivitsejä, missä mä niin kuin kerron, mitä mä itse syön. Osittain siinä on Swiftin vaikutusta. Että mä haluan snobistella, että olen sivistynyt mies, koska osaan olla näinkin Hannibal Lecter-mäisesti klassisesti sivistynyt. Että Swift on tullut luettua. Ja tavallaan tässä hengessä mä en oikeasti halua odottaa niitä aikoja, missä voidakseni kertoa mun suosikkivitsejä, mun pitäisi ensin tunnustautua itse kannibaaliksi. Ja että mä voin näytellä kannibaalia vasta, kun mä oon itse kannibaali tai jotain tällaista. Mutta siis ihan suuntaanhan nämä jutut on vähän mennyt monesti, että joku näyttelijä valitaan sitä kautta, että onko hän itse niin kuin homo tai jonkun kulttuurin sisällä oleva tyyppi tai ulkomaalainen juuri siitä maasta, mihin jokin sijoittuu ja muuta vastaavaa. Toki siis mä ymmärrän, että se
tämmöinen etninen tausta voi olla ihan perusteltu, etenkin jos se vaikuttaa ulkonäköön, että se voi olla semmoinen niin kuin semirationaalinen syy valita juuri tällaisia näyttelijöitä näihin rooleihin, mutta sitten muutenhan tämä menee vähän siihen, että onhan se vähän surullista, jos mun pitää ruveta yhtäkkiä kannibaaliksi, vaan sen takia, että mähän en voi lopettaa näitä mun vitsejäni.